olen kans Skywalker, Jedi-mestari. Isän nimeltäni olen Darth tai Celebionin Jim Skywalker. Jedismi, tai enemmänkin Jedin tie, on henkinen mestarin polku. Se löytyy kaikista uskonnoista. Aikoinaan kaikki uskonnot olivat Atlantiksessa. Niin kristinusko, buddhalaisuus, taolaisuus, hindulaisuus, juutalaisuus, islamalaisuus, voodoo, valonnoituus, shamanismi. Edelleen tämä mestarinpolku kaikissa muissa, mutta peruskristinuskossa tämä mestarinpolku valitettavasti Rooman kirkollisuudessa liki tavallaan kokonaan poistettu. Se on ilmeisesti luonnostakin meidät on lunastettu ja kaikki muu henkinen kanssa on turhaa. Vaikka Jeesus halusi nimenomaan, että tämä mestarinpolku säilytetään tähän Raamattuun ensimmäiseen opetuskirjaan, mutta valitettavasti se poistettiin siitä, koska Rooman kirkon väki pelkäsi tätä hengenvoiman valta, mitä tulee sitten tavallaan mestarintien kulkijoita, että heidän asemansa jotenkin on sitten luottuna tässä, jos he on yhtä vanhoja. Jos kaikki uskonnot tuli maan päälle, kun maan päälle perustettiin ensimmäinen Atlantis, eli ensimmäinen paratiisi. Siellä oli sen valon kansan tason, eli paratiisitason Atlantiksen Jedi-akatemiassa valonnoita opistossa. Siellä oli kristillisyys, siellä oli juutalaisuus, siellä oli buddhalaisuus, siellä oli taolaisuus, siellä oli hindulaisuus, siellä oli islamilaisuus, siellä oli voodoo, siellä oli muut valonnoituneet osa-alueet. Tarkalleen selitetään, niin eli valon kansat edustaa eri uskontoja. Eli Siirryksen tähden valon kansa edustaa kristillisyyttä, joka on puhuttu Siirryksen tähden valon kanssa alkuvalosta tulevat, eli Siirryksen tähden valon kanssa. Ja sitten buddhalaisuutta edustaa Bodhansia valon kanssa. Maanpäällä buddhalaisuutta täällä Ala-Atlantikissa edustaa Kuleneerien valon lohikäärmeet. Mutta uskontoa kuitenkin tavallaan edustaa Bodhansia valon kanssa. Ja sitten juutalaisuutta edustaa Leonianin valon kanssa, eli valon kanssa leijonat. Kultaiset leijonat, mitä Atlantissakin nähtiin, kultaisina leijonina. Ja taolaisuutta edustaa Pleiadin lohikäärmeet ja Pleiadius. Pleiadin lohikäärmeet ovat ne, mitkä aikoinaan Kiinassa opettivat buddhalaisuuden ja taolaisuuden ja kungfun. Ja ninjutsuju. Ja sitten hindulaisuutta edustaa Pleiadit. Ja islamilaisuutta edustaa Pegauksen valon kanssa ja Alanianin valon kanssa. Ja Pegauksen valon kanssa väestää Egyptin jumalat, prinsessat ja linsit ja valon alienit. Ja käänteelyyttä edustaa vastaavasti sitten sateenkaaren valon lohikäärmeet. Eli edustaa täysfuuluutta ja kaikkea siihen liittyvää samanismia ja kaikkea tämmöistä. Ja
valon magiikkaa ja mystiikkaa, jotka askallit, eli valon puolen harmaa. Jotka on näissä Stone-sarjassa muun muassa mainittu, mutta pikkasen erinäköisiä, mikä ne oikeasti on. No, mun oma valon kanssa, mä oon itse Häläntäisen asukas, ja mun oma valon kanssa on herällisiä oikein, että mä oon ollut täällä maan päällä. Siis mä oon syntynyt aikojen alussa, silloin kun tavallaan kaikki alkoi, eli tavallaan niin kuin ensimmäisenä kansana Jumala loi ensin demonit ja sitten Siruksen tähden valon kanssa. Ja loi myöskin tavallaan ensimmäiset, eli endaalit, jotka ovat täällä itse lähteet. Ja sitten kolmantena sitten, kun tämä luominen oli kuitenkin niin hidasta, niin Siruksen tähden valon kanssa kysyi, että voimmeko auttaa tässä luomiskokonaisuudessa. Niin Siruksen tähden valon kanssa kehitti Logoksen teknologian, jolla on luotu kaikki muut kansat. Valon kanssa ja muut, kaikki muut kansat universumissa ja asukkaat. Iso juttu, mutta se, että sen jälkeen sitten ensimmäisenä Logoksen teknologialla luotiin herällisiä valon loikäärmet. Ja me oltiin tavallaan se kolmas kansa, mikä tavallaan tuli tänne galaksiin ja universumiin. Miksi? Sanotaanko, että mä oon aina ollut jeli joka ikisessä elämässä. Se on luonnollinen tie mulle, luonnollinen kutsumus. Mä oon ollut Atlantiksen liitty, Atlantiksen jedi, ja tunsin hyvin Conan Barbarin ja Conan Barbarin jedineuvoston väen. Ja Conan Barbarin jedineuvoston vihityt soturit. Ja on ollut sitten samurai. Oli aikoinaan siinä taistelussa, mikä on tässä viimeisessä samuraissa mainittu. Luovutti tämän miekan tälle sille, joka jäi hallitsemaan tavallaan, kun samuraiden aika, virallinen aika loppui, niin luovutti tämän samuraiden tärkeimmän johtajan miekan tälle hallitsijalle, että samurai-kulttuuri tavallaan se perintö säilyi Japanin kulttuurina, eikä se kadonnut. Ja olen ollut pyöreän pöydän ritari. No, olen ollut myös Galileen naisystävä naisena aikoina. Tiedän, että Galileen tuli ennen kuin hän kaukopukenkaan peruski, hän oli tavallaan, hän tiesi, mitä hänen pitää näyttää. Hän teki sen kaukopuken kertovaksi se, mitä itse tietää muille. Ja sitten on ollut pyöreä pöydän litari, alkukristitty. Mä olin se, joka aikoinaan auttoi Jeesusta ristin kantamensa, että se jaksoi kantaa sen loppuun saakka. Ja siitä musta tuli itse se tavallaan myöskin kristillinen henkisen mestarin polkuun ja valitsin silloinkin Sarosin erikoistumisosa-alueekseni. Että autoin silloin kristillisiä muuttamalla heidät näkymättömäksi, että heitä ei löydy. Mä olen ollut buddha-munkki. Viimeinen tavallaan lepoelämäni eräs ennen tätä elämää oli buddha-munkki. On ollut Kiinassa pinssi. On ollut tuolla Maijojen ajalla soturi. Ja mä oon ollut monessa elämässä jedi. Ja luonnollista on ollut myös tässä elämässä jedi, vaikka viime kertainen elämä oli buddha-munkkina tavallaan lepoelämää. Tavallaan reenielämää. Varmistaa tavallaan, että hänellä on kumminkin myös lepoa.
ei tavallaan, ei vain se tehtäväelämä. Tämä on sellainen niin kuin elämä niin kuin todella supertehtävä. Ja saa niin kuin tämä tärkeimpänä asiana on ollut ehdottomasti tällainen niin kuin Suomen Jedi-akatemian perustaminen ja Suomen Jedi ry tavallaan niin kuin perustaminen ja se saatiin se aikana vihdoin tehtyä ja se kautta homman mennyt pitkään eteenpäin. Nyt ollaan tässä on 11 jäsentä Taavon Kallitsen melkein kokonaan tulee lisää iliitä, paravane ja se on hienoa. Ja mulle itselleni tavallaan löysin jediyden ihan, sanotaanko näin, että löysin jediyden sieltä, kun mä olin soittamassa bändissä bassoa ja kitaraa omassa bändissä ja mitä lavasolta. Ja niin kuin Taavor tuli mieleen. Mä olen katsonut näitä videoita itse ja sitten mä itse kokeilin meditoida, huomasin, vahva voima mulla on. Ja sitä sitten mä sain sitten niinku sitten oppaaksi, niin sain sitten henkisistä tavoista, sain sitten oppaaksi, niin sitten ensin ton Jeesuksen joka opetti mut selittäjiksi ja sitten Iisis Jumala, joka opetti mulle sanoa, sitten kun mä erikoistuin siihen. Ja siitä on tie jatkunut edelleen korkeammin. Silloin kun pääsin sitten tavallaan kaikkein korkeimmin tasolla, sain sitten viitteen vielä opettamaan sitten, kun minusta tuli tavallaan valon kansan tasolla oleva jelimestari, niin mä sain sitten Afro-liittoa opettamaan valon kansan sanouksia vielä itselleni. Se on kovaa. Sanotaanko sitä, että sulla ei ole kumppania, niin se on hyvin yksinäistä. Ja jos sulla on kumppanikin, niin kumppanikin täytyy hyväksyä se, että tavallaan toinen kuluttaa paljon aikaa niin kuin yksikseen. Se on paljon yksittäisiä tehtäviä, pitää yksinään pystyä tekemään. Ja se on niin kuin näin, mutta se on hienoa, että löytyy. On löytynyt kuitenkin kumppaneita, jotka on periodisiakin on nyt tullut asioita. Ehkä luossa, mutta en siitä sen enempää mitään. No, sanotaanko, että noissa on kehitettyä itse Fitloin ja valon puolella. Sillä tavalla saanut niin vähenemään. Sitten siellä tehnyt tavallaan käännöksiä. Täälläkin on moni sithi kääntynyt valoja. Moni, joka on tullut tänne paastalle sithinä, on opiskelemassa valosoturina Jedin tielle. Että täällä on moni tehnyt käännytyksen valopuolelle Sithin tietä. Tämä on mitä se Sithin tie oli vain tuskaa, laivua, vihaa ja surua, katkeruutta ja kylmää himoa. Ja moni on todennut, että se ei tuntunut hyvältä, kun löytyvät Jedin tielle. Että se on tavallaan sillä tavalla olen sitsiä määränsä väilemään. Niin puhumaan, näen sithiä näen tavallaan ulkonakin, myrin puhumaan niiden jälkeen, mutta aina ei tietenkään ole, jos joskus ne rupeaa haastamaan riitä, kun ne puhuu jedi-itallisen yhtäkkiä, mitä sä oikein luulet oikein oleminen, niin joskus se ei onnistu päivä tämmöinen asia. Että joskus se kuuntelee, joskus on niin aggressiivisesti, että käy haastamaan riitaa, että ilmasti pyrkii olemaan sitten samalla sanaa säilällä selvittämään tilanteen. No, me on, sanotaanko jedejä löytyy niin parantajista kuin näkijöistä. Niitä on niin valtavan paljon ympäri niin kuin Suomen ja ammattinäkijöitä. Toiset on tietenkin niitä valonnoitilla. Mutta jotkut on nyt jeditien kautta tää näkijän tiedä tavallaan niin kuin itse tullut ja parantajan tiedä. Ja ne on hyvin läheisiä toisille jedittiä ja sitten tavallaan valon velhon tiedä. Ne kulkee käsi kädessä.
Ja niin kuin, meillä on virallisia jäseniä meidän Itäri-kunnassa tavallaan noin toista sataa, mutta täällä Taavos-Katissa meitä on noin 11 000 jäsentä. Ja meidän Jeni-Itärin määrä voi sitten nähdä sieltä, jos menee käymään siellä meidän virallisella kotisivulla ja klikkaa sitä Jeni-neuvostolinkkiä. Sieltähän näkee kaikkia valmistuneiden Jeni-neuvoston nykyisen ja sitten valmistuneiden Jeni-Itarien virallisen määrän näkee niin kuin sieltä niin kuin, sitten luettelona. Ja toisilla on sitten kuviakin siellä. No, sanotaan, että Kelava on tatoinen. Eli tatoineesta puhutaan siis taavuskielellä. Eli me voisi sanoa Kelavassakin, mutta tatoinen se on. Niin kyllä tämä on ollut hyvä paikka asua, mutta tässä jokin aika sitten huomasin yllättäen, että tietenkin on tullut joitain tämmöisiä huttisjoukkoja, jotka kävelee tuolla levottomana kadulla iltaisin. Ei ole hyvä asia kyllä tämmöistä. Jossain mielessä on mennyt kasvatustiedä joiltakin nuorien osalta. Että tämmöistä pääsee Kelavalla tulemaan. Mä yhden tämmöisen negatiivisuuteen tavallaan liittyen epäonnistuneeseen kasvatuksen Kelavalla sai niin kuin käännytettyä toiseen suuntaan. Erässä koulussa mä aikuisopiskelin aikoinaan jonkun verran, niin oli tällainen tilanne ruoka-asia, että siellä oli Petro Ilta suurin piirtein. Ja mä puhuin niille välitunnilla niin kuin järkeä päähän niille tyypeille. Puhuin Jeniltä ja Jeni Vilosaveen siitä, että vialliko vikaa raivoa, kun se vielä sille pimeät ja tuskaa rauha, sitä katsoo omasta yhdessä kaikki mahdollinen. Peltäkä se rakkaus, rauha, harmonia. Ja oikeudenmukaisen tuntuu. Yrtikää estämään tavallaan tapputteita semmoista tavallaan huomaa, että jossakin tavallaan niin kuin pihalla, että onkaan minun se hyvä puolen vapaaehtoinen opettajan avustaja. Sitten todella se tilanne muuttui ihan täysin ja se koko koulu on niin kuin rauhoittunut. Jossain koulussa on tullut tämmöinen sukupolvi, joka ei ole tavallaan niin kuin sitten on mennyt vielä se kasvatus siitä totaalisesti ja sitä ei ole sitten niin pystytty sitten. Tai joidenkin vanhempien osalta kasvatus on mennyt totaalisesti joidenkin osalta. Jotkut on ollut niin ryyppääviä ja lämpääviä vaapita ja vanhempia, että vaapistakin on katsomassa sitten hollittomia ryyppääjiä ja suhteellisen rauhallinen paikka on edelleen sitä, mutta ajatellaan, että ne on joitain huttijoukkoja nyt tullut, mutta toivon, että yleensä, että tässä ei tule mitään uutta Koivukylää. Koivukylän Korson Rekolan seutua, eli Sandrilta, imperiumin pesäpaikkaa siis. Eli se on paikka, minne ei ole siis Jeniviitassa. Ei kukaan Jeni, mikä Korsossa Koivukylässä se asussa, se pitää huppua sitten korkeintaan vasta junassa päässä. Se ei enemmän huppuun laita päähän. Se tiedät, että siinä on tuhansia sitlordeja. Korsossa ja Koivukylä ja Rekola täällä sieltä oli yhteensä tuhansia sitlordeja. Niin se on sitsien pesäpaikka, voisi sanoa. Se on, meidän pitää vaan saada siihen rahoitus, mutta se ei ole helppoa, kun täältä porukka ei niin kuin maksa mitään. Niin kuin, laittu kannatusrahaa tämmöistä niin kuin rahankeruuta, niin kukaan ei siihen juurikaan osallistu, ei saatu siihen mitään niin kuin kunnan rahoja, ei saatu siihen 60 maksettiin, mutta se ei saatu kerättyä 10 000 euroa, eikä edes 100. Että niin rahat meni miinukselle. Että täältä ei saatu yhtään niin kuin rahoja siihen, vaikka oli paupaat keräämässä. Ja paitoja tulee, me odotetaan tuota paitajuttua sitten eniten, että paitajuttu tulee, että niissä saataisiin tavallaan tehtyä tulevaisuudessa rahankeruun juttuja, saataisiin niin kuin nämä vanipaidat, eli paittaa, mitä tulee tänne,
Sitten kävi talousfaneille, kaikille talousfaneille ympäri tavallaan Suomen niin ostettavaksi tavallaan niin kuin kuka tahansa muu kuin tämänkin paikan jäsen voi ostaa paidan sitten tavallaan myös fanipaidan. Siitä voi tulla tosi iso tavallaan se, niin kuin se määrä, mutta täällä mä oon ollut tavallaan jonkinlaisen esikatselua, niin on 5 on tullut ilmoittautuneeksi suurin piirtein paidan ostamisen harkintaa. Ei hinnitetty sumaa ajattelut täällä, mutta luotetaan sitten, kun ne paidat tulee, niin sitten aletaan kyllä ostamaankin sitten sen jälkeen. Että ja kun saadaan paiteen virallinen malli, tavallaan sinulle kuvana julkaistua, mikä se virallinen malli sitten on painon osalta. Saadaan paitaprotot tavallaan niin kuin tehtyä. Sitten niistä tulee sitten tänne kuvat sitten niistä paitaprotoista, virallisista paidoista. Sitten tulee kuvia kumminkin tänne sitten niistä virallisista paidoista. No voin esitellä tuon. Itse asiassa olisin esitellä vähän useammankin jutun tässä, mutta niin kuin esitellen sitten tuon valotapelin. Eli tässä on tämä niin sanottu Lukas-kasvake sappeli, joka sai äsken lautia niin kuin näyttävästi. Tämä sappeli on sama, mitä Lukas-kasvake niin mitä tässä elokuvassa. Ihan täsmälleen sama sappeli. Siinä on vähän lisää kaikukoppa tuolla takana, että se kaikuu paremmin tuo ääni. Ja sitten löytyy tämä seuraava homma tekeminen. Otin hieman aikaa, eli nyt menee muutama minuutti, mä käynnistelen tätä ohjelmaa. Ei, onko tämä patteita mukana ollut? Onko sitä patterit sitten loppuu kokonaan? No kyllä patterit sitten loppu tällä työssä. Tässä on kumminkin tämä noble. Eli näkyykö sä nyt paremmin täältä? Niin koetaan, että noihin saisi tuon yhteen tuon valon ainakin. Täältäni. Mä en tiedä, okei mä sanotaan toisia, mutta mä en ole varma, miten se onnistuu. Sekin kannattaa. Tämä on ihan. No kai.
Nyt se tuli. Yes. No. Täällä on paremmat. Vaatteet näköjään lähissä. Voitin laittaa. Just tää sininen. Tuo on vähän patterit vähissä nyt. Nyt on sanonut ne molemmat. Oho, hyvä. Tää on mun Doble. Täällä on vähän pikkasen. On tuolta miekkaa. Tästä kohtaa mutta. No, siinä on mun valosapelit. Eli tää on mun päävalosapeli. Kielessä todellisuudessa tää GoPro-valosapeli. Toinen on taas Singi on sitten tää kakkosvalosapeli. Sitten kun mä itekin oon tänä päivänä myöskin koen myös toi valovelo pakkaan. Ihan niin täältä kuin oman niin sanotun taikahattu. Eli velohatu. Eli velohatu. Opiskelen siis velhoksi. Tässä. Eli on tavallaan valmistuin velhoksi sitten, että mä yhdistyin nämä molemmat sitten. Ja tässä on mun niin sanottu taikasauva. Tämä taikasauva on vanhasta mun Brasilian sateenkaaripulla on kiintiöpuusta. Mä oon tämmönen puolikaareva. Tää on sitten vähän sitten tavallaan niinku tehty terävämmin tää loppukälki, joka oli huomattavasti leveämpi. Tää on vähän huomattavasti tää kapeammasta tuota kälkiä, se on vähän enemmän niinku taikasauvan näköinen siitä. Johan niinku pahimpia oksankynkkiä pikkasen niin kohdettu. Tää on ihan niinku, täällä on vahva valo, täällä taikasauva, tää valon Brasilian sateenkaaripulla ehkä edustaa valonkin lohikäärmeitä tavallaan olemukseltaan. No siinä ja musta tulee tavallaan niinku se valonnoitaudutkin kautta henkilökohtainen näkijä ja sitten usurireiki, lähiparantaja ja kaukoparantaja. Ja sitten näkijä myöskin, ja totta kai semmoisesti saa tullut taitoja. Ja sitten mulla on tämmönen piistoripallo. Kyllä näyttää tässä. Kamerat on samat vuoksi suuntaan kääntämään tästä, miten se ei sinne käänny kyllä mitenkään. Sori. Kamera ei käänny mitenkään sinne, se on mahdotonta. Kääntää kamera sinne. No mulla on
todella monia videopelejä. Mulla on Tomb Raiderita, Call of Dutyä, Alien Veitiä, mikä on tosi mahtava. Alien Veitiä, mikä on tosi mahtava onnellinen peli. Jos sä pääset pelaamaan niin Alien onnellinen muiden pelaajien kanssa Alien onnellinen tiimissä, tai sitten valitussa onnellinen tiimissä tavallaan peliä niin kuin eteenpäin, jossa on tosi monta tehtävää episodia, jotka pitää selittää läpi. Tämä on tosiaan pitkä upea peli. Sitä mä en koskaan halunnut pelata. Kokeilin joskus Harry Potter saagan tätä leikottua. Sekin loppui kesken, mutta pelasin kyllä Harry Potterin tämän varsinaisen Hogwartsin pelasin läpi. Löytyy Repuli ja löytyy Ralli ja löytyy aikanaan kokeilin Konaniakin pelata eliksiä, mutta se on niin typerä Konani, ettei mitään läjää, musta siinä ei ole mitään jälkeä, musta se Konani on kokonaan pilattu tuolla nykyisellä Konanilla. Se on tehty aivan järjetön elonjäämiskamppailutyylinen ikään mitä vaan se Konania ole. Mä nyt pelaamaan vain sitä Konania auttamaan Konania toisella soturia. Ja suomalainen Lara Craftia, mä oon pelannut kaikki Lara Craftia, mä oon pelannut tuommoinen Sanosikin läpi monta kertaa. Aikoinaan tuu pelata Ninja Gaiden ja niin Sanos Arjos 3 on tällä hetkellä menossa. Se on konan velho. No, haluaisin niinku sanoa sen, että tulkaa kotisivulle käymään. Kattokaa Jelilakia, Jeli Holokonia, Jeli Aatetta, Jeli filosofia, Jeli Koodia. Että onko se juttu teille sopiva? Sopiiko se juttu teille? Jos tulee yksi muutos yhteen kohtaan, no se tietysti muuttaa siinä tavallaan yhteen kohtaan, niin puhutaan suhteesta. Että on useampia sanotaan näin, että avoinsuhde on ok, jos molemmilla on siihen molempien sovittu juttu. Tässä senkin, että kaikille sen, että lisätä sen jutun tässä, että aina lokakuussa noin 14-15 päivä suurin piirtein joka vuosi on hengen ja tiedon messut tuolla Helsingin Huopalainen yleislyseolla. Se kannattaa googlettaa, niin löytyy tarkempaa tietoa. Suomen Jeri on siellä mukana. Meillä on siellä tänä päivänäkin virtuaaligalleria, jossa löytyy tavallaan myös kuvia myös, että löytyy kodisivuiltakin, mutta virtuaaligalleria meistä tavallaan pientä kiteytystä. Hengen tiedonmässä siellä on kaikki parantajat, näkijät, meijot, astrologit, numerologit, tähtien lähettiläät, koko Suomen henkinen kerma, skeptikko, ruusulissiläiset ja teosovit ja kaikki niin maalaiset tahot, monet buddhaiset eivät ympäri maapallon ja löytyy samaneita, löytyy voi olla uulonkieltoja, voi olla jostain tullut. Ja on todella monipuolinen edustus siis kerta kaikkiaan. Se on Suomen kattavin tämmöinen henkilön tapahtuma. Joita kiinnostaa se henkilö, tullaan sinne keskustelemaan meidän kanssa. Tervetuloa käymään siellä tunnustamaan kaikkea tämän koko henkisen veliä ja sitten muiden valonnoittajien saamani ja monen muita kuin hengelliseen isompaan kokonaisuuteen. Et se on todella niin kuin mahtavaa.
Ja voin itse sanoa sen henkilökohtaisesti, että ei Jenis erotikaan millään tavalla tuomitse ja itse kyllä lämpimästi kehottaa aikuisia menemään vaikka Helsingin seksimessuille, koska se on sitä aikaista iloista, aitoa, positiivista meininkiä, mitä niinku parasta mitä löytyy. Koska halusin sen sanoa tässä, niinku, että moni ajattelee seksuaalisuuden ja henkisyyden ja kaikki nämä eriarvoisina juttuina, mutta oikeasti siis se on näin, kolminaisuus on niin sanottu meditiivinen energia, jota puhutaan meditoinnilla. Sitten on tämä niin sanottu seksuaalinen energia, jota kerätään sitten enemmän sitten toisella tavalla, kuten vaikka esimerkiksi niin kuin tantraamalla. Ja sitten on lisäksi on tämä niin sanottu hengenarmo, joka on sitten tämä, mitä niin kuin tämä, joka pidetään tasapainossa kaiken. Hengenarmossa sanotaan hengenarmon hengestä voiman olemusta. Eli sitä saadaan niin kuin pyytämällä tai sitten pyytämällä, eli kyynellä tavallaan niin kuin Jeesukselle ja niin kuin, nämä kolme, meditiivinen energia, seksuaalinen energia ja hengen armo, ne pitää tasapainossa kaikki. Yhtään ei saa niin kuin nostaa toistaan korkeamman. Muuten jos joku nostaa toistaan korkeamman, niin silloin mennään hihkuloinniksi. Sillä huomaa toisilla sen, että ne menee ihan siellä niin kuin huhahei-meininkiin. Keikattaa se vaaka sinne niin kuin kokonaan sinne päikätään tänne ja nämä toiset jää tavallaan niin kuin, se tulee tämmöinen tilanne, täällä on kaksi. Täällä on niin kuin kaksi, aina toinen on täällä ja ne on sitten niin kuin ja se on niin kuin pikkasen musta, meillä ei elämässä kuulinaa, että tietää, että me ei todellakaan kaikki ymmärretään, että hihoisensa tavallaan olla niin kuin mennä niin kuin epätasapainoiseen tilaan. Ja siksi tämä kolme, seksuaalinen energia, meditiivinen energia ja rukousenergia pitää tasapainossa. Aina kun yksin nousee, kaikkia muita pitää nostaa. Se ei riitä se, että nostaa meditiivistä energiaa, pitää nostaa seksuaalista energiaa, nostaa samalla pitää nostaa myös tämä hengen arvoa. Ja ne pysyy koko ajan niin tasapainossa keskellä, nousee yhtä aikaa. Ettei tule sillä, että joku tulee näin, että tämä tulee tänne, sitten tämä jää tähän, vaan että tämä jää tähän ja tähän tulee tähän ja tähän tulee tänne. Vaan ne pysyy niin sillä tasapainossa, jotka nousee tasaisin kaikki kolme tästä niin ylöspäin energiana. Eli sen mä haluaisin tähän kiteyttää, että moni ajattelee puhusta voimasta, mutta se oikeasti jeli on tavallaan sen korkeimman voiman neljä palvelija. Me vaan kasvatetaan sisäistä generaattoria ja muuntajaa. Mitä suurin pitää meidän generaattorivoima ja muuntajavoima on, niin sitä voimakkaammin virtaa tämä hengen mahti läpi. Siinä sivussa me saadaan valon kaiken tietä kulkiessamme hengen liittoja. Mulla on tänä päivänä niin korkeat taito, että mä saan suoraan lähteä energiallisen tavalla energiaa ja itse tavallaan säännön, että millä tasolla milloinkin olen. Että vaikka mä jelimetriä tasolla olen kertokaan siitä suoraan valokuvassa. Usein mä itse henkilökohtaisesti tavallaan pidän perusjelimetriä tasolla, mutta tarvittaessa nostan sen valokuvassa tasolla. Me käytetään lähteä energiaa suoraan, joka tulee. Mutta toiset taas saa sen toisen suuruus määrittyy sillä, että ne saa toisen suuruus määrittää hengenviitosen, että mikä nyt hengenviitosen taso on. Aina kun saavuttaa tietyn tason, niin saa uuden tietyn tason, oppii tietyt uudet jutut, kaikki siihen liittyy omaksuvat jutut, ja saa sen jälkeen sitten uuden hengenviiton.
Nyt on saanut suurmetsäinen hengivitä, sen jälkeen sitten se on sitten taas niin enemmän sitä, että tason nostamista, kun tuoputetaan ehkä joku päivä saavuttaa valokansan tason. Ja valokansan tason ensimmäinen hengivitä väri on toi violetti, mutta se valokansan suurmetsäinen hengivitä on sitten tavallaan turkoteika mun pitäisi sitä, kyllä olla, mutta mä en sitä laittanut siihen turkoiseen hengenviittaan. No saanut, että mun vaaturi itse henkilökohtaisesti tavallaan lopetti vaaturin ja olemisen ja sen jälkeen sitten kultainen takki jäi saamatta ja sitten niin taisi turkoisin hengenviitta saamatta. Että turkoisin tunika saamatta. Atu kokonaisuutena. No, kyllä joka vuosi. No laitan tuossa Halloweenin pintaan. Helsingistä täällä KPT. Huomaan tuon kanssamme.